Nyt tultiin Tallusjoelle täällä Talluksella. Tallusjoella tallustellaan ja tallustellaan maisemia. Nyt pitäisi löytää jonnekin, mutta mä en nyt osaa mennä minnekään. Mä oon nyt eksynyt ja mä en oikein tiedä, miten täältä pääsee pois. Mä en yhtään tiedä, minne tää menee, kun tulisi edes se Orimattilan kyltti, mutta kun ei täällä Tallusjoella nyt sellaista vaan oo. Niin täällä on nyt vaan pakko sitten tallustella raktorin perässä. Tallustelemisiin. Nyt löytyy jonnekin tie, en tiedä minne tääkä nyt sitten menee. Jonnekin tää menee täällä keväisissä maisemissa ja tää on kai nyt sitä maaseutumaisemaa. Mikäs se oli se maalaismaisemaa biisi? Häh? Kuka muistaa? Maalaismaisemaa. Rilli kylkee. Kylkeä. Siellä menee hiiala hiiala hei. Siinä menee vihreitten edustajia. Sähköpolkupyörillä ne on menossa tuonne pellolle lataamaan niitä vehkeitä. Mitäs tästä on lähtenyt? Tästä on lähtenyt jotain. Hei, se nakkarirakennus on hävinnyt. Eikö se ollut tässä? Kummalliseksi on Orimattilakin mennyt, kun kaikki on hävinnyt. Nyt on rattarilliä. Tämähän on tosi mukavaa, että täällä on niinku huomioitu noi perheen pienimmät. Et ne voi niinku kurkistella täältä alhaalta, että mitä täältä löytyy. Sehän on se nyt ilkeetä, että kun ei sitten kuitenkaan näe sitten tosta alhaalta tänne ylös, niin jäisi tää kaunis näkymä näkymättä. Orimattilan palloveikot tänään keskuskadulla palloilemassa. Tai muuten vaan täällä kuljeskelemassa. Se oli muistaakseni joku Orimattila. Kaiken älyllisen kehityksen kehto. Jo 90-luvulta. Kaikki järkevä on lähtenyt Orimattilasta. Kyllähän teidän se pitäisi tietää. Kehittyvä pikkupitäjä. Täällä on myös Orimatti. Rakennus on lähtenyt pois. Nakkikioski on poistettu, koska ihmiset lihovat liikaa. Nakkariruoka on epäterveellistä. Sitä ei kannata ostaa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä kehittyvästä Orimattilan pitäjästä. Se on näköjään siirtynyt tänne tää osasto, palveluosasto. Pitäisi olla sähköinen palje, sähköiset palkeet. Juotavaa. Sais nopeemmin ton hiiloksen, kun eihän tässä eläkeläisellä oikeesti oo aikaa ootella. Iskä. Makkaraa. Laitetaan tirisemään. Se on nyt siinä. Minä otan
nyt tulee hyvää. Nyt antaa niitten tiristä siinä vähän aikaa. Mites nää muuten täällä tirisee? Hyvin, ne alkaa jo pikkuhiljaa. Ai, se oli kuuma! Sormee poppas! Poppa oli! Olihan kuuma oikeesti. Koskakohan se Ohisalon komppania kieltää muuten nää tällaiset tummat makkarat, kun näähän saattaa jollekin aiheuttaa pahan mielen. Voisko se Ohisalo äkkiä ruveta jotain lakialoitetta tässä veivailemaan, että saatais nää mustat makkarat pois täältä kiusaamasta ihmismieliä. Mä kuulkaas luulen, että se alkais olla kohta valmista. Tää kierros tässä näin. Sitten täytyy taas tossa laittaa vähän sen tavaraa menemään talteen. Noin. Kunhan se siitä puuttaantuu. Niin meillä olisi nyt tässä tarkoituksena jotain taas. Mitähän tässä olisi? 2005. F1 aika-ajon ratkaisu, Monaco 2005. Mitähän tässä nyt oikein? Tuossa olisi 30 F1, 35.99. Laitetaan se koneeseen. Laitetaan tällainen nauha menemään tänne, 340. Niin saadaan ainakin näitä talteen mahdollisimman paljon. Mun loppuu kohta levytila. Mun täytyy taas keksiä jotain tähän, että mä saan... Ahaa, väärä salasana. Taisi hutasta vähän vahingossa. Mulla on muuten nyt... Oh, meillä neulaa. Mä oon saanut piikin sormeen nimittäin. Mulla on... Ihan selvästi näkyy täällä joku... Sellainen juttu ja... Mun pitäisi jostain... Joku terävä neula... Löytää, että mä saisin sen täältä kaivettua. Siinä näkyy ihan selvästi joku... Ette te varmaan sitä näe. Siinä näkyy aivan selvästi tollanen niinku... joku tummentuma, eli siihen on mennyt nyt sitten joku piikki. Piikki on mennyt ja näin. Joo. Mutta se siitä ja sen kestävyydestä. Mä tässä kovasti... Mietin, mulla on kaiken maailman juttua tänne ilmaantunut, että mihin näitä nyt sitten rupeis laittaa. Tää on se mun ongelma, tai tää oikeastaan ongelma, mutta mä oon jotain purkani. Mulla on täällä jonkun vehkeen hilut. Mä en enää muista, minkä vehkeen hilut nää on. Ne on vaan laitettu tähän pöydän kulmalle ja ne on laitettu siihen niinku siistiin nippuun, että siitä ne voi sitten ottaa, kun tarvitaan. Mutta se probleema oikeesti on kyllä, mä voin laittaa ne tonne. Toivottavasti joskus sitten selkenee, että minkä laitoksen ne on. Se voi olla kyllä, että se laitos on lähtenyt jo menemäänkin. Tai sitten se laitos mahtoo olla se Behringerin mikseri. Mähän en omiin laitteisiin, mä en laita kyllä. Esimerkiksi jos mulla on joku laite, jos ei siinä ole RF-tiiveyden kanssa tai jotain minkään muun tällaisen teknisen seikan kanssa ole merkitystä,
sen niin kuin teknisen laadun suhteen, niin en mä laita kaikkia ruuveja kiinni. Mutta esimerkiksi jossain lähettimissä on semmoinen tilanne, että se on pakko olla todella RF-tiivis se tietty alue. Niin siellä on oltava joka ikinen ruuvi kiinni. Muuten siitä saattaa tulla häiriöitä ja vuotoja ja kaikkea tällaista. Se on vaan, sekin pitäisi ihmisten ymmärtää. Mutta sitten jos meillä on laite, mille ei ole niinku, että ne on niinku periaatteessa omissa niinku poteroissaan kaikki siellä jossain piilossa, niin eihän sillä ole sitten mitään väliä. Nyt laitetaan muuten tästä nauha pyörimään ja katsotaan. Nämä signaalit hyvät näyttää, tosi hyvät näyttää. Tämähän on niinku uutta vastaavaa tasoa. Ja täällähän alkoi nyt formulat pyörimään, että otetaan se taaksepäin tosta noin. Ja play päälle ja kaappaus. Se on sitten sitä myötä, se on sitten noin tosta lähti. Tosta lähti tallennus ja laitetaan toi tonne. Ja sit säädetään vähän tasoja vielä kohdalle, ettei nyt ihan sentään kuitenkaan säröillä mennä. Noin, siinä lähti nyt sitten vuoden 1999 formulakilpailu talteen koneelle. Ja se saa siinä nyt sitten rauhassa mennä. Ja katsotaas miltä tää näyttää. Tosi hyvältä näyttää. Täällä on vanha. Oikeesti aika hyvää tekniikkaa se oli siihenkin aikaan jo 99 vuonna, kun ajattelin, että täällä oli. No, se GH337, se Ericssonin puhelin oli kyllä oikeesti aika synkkä vehe. En mä tykännyt siitä valikosta. Mut toimihan se niinku muuten. Muuten se toimi hyvin. Matti Kyllönen täällä meille puhelee. Mä en nyt tekijänoikeussyistä sitä teille voi näyttää, mutta täällä menee punainen auto. Ja näin. Eiköhän me tästä kuulkaas taas iloksi muututa. Siirretään yksi kasetti taas. On muuten tosi hyvässä kunnossa. Siinä on signaalit siis niinku tossa. Se on melkein vitoses. Ei mitään virheitä kuvassa. Kaikki on niin kuin pitää ja nauha lähti siitä liikenteeseen ja 9, 10, 11, 12, 12.30 on tän nauhan tallennus sitten valmis. Hyvä homma. 12.30 on sitten tämän nauhan tallennus valmis. Joo, ja tästä löytyy sitten lisää nauhaa. Nää pitää kaikki käydä läpi. On tässä hirveä urakka oikeesti. Kyllä täytyy sanoa, että minkä homman mä itselleni oon järjestänyt. Sitten täällä on tällaisia nauhoja, missä ei niinku lue mitään. Nää on niinku täysin tyhjiä. Ne on vaan nauhoiteltu ja ei muista mitä niissä on. Että tässä on kuulkaas ihmiset työmaata seuraavaksi 10 vuodeksi. En tiedä milloin tää. Ei tää varmaan tuu ikinä valmiiksi.